kun tulee sellainen olo, että sä et kelpaa ja riitä. Tämä Jeesus kutsuu sua uskomaan itseensä. Tämän sunnuntain evankeliumiteksti on Johanneksen evankeliumin luvusta 7 ja nousemme sanoja kuulemaan. Jeesuksen sanat kuultuaan jotkut väkijoukosta sanoivat, tämän täytyy olla se profeetta. Toiset sanoivat, hän on Messias. Mutta toiset epäilivät, ei kai Messias Galileasta tule. Kirjoituksissahan sanotaan, että Messias on Daavidin jälkeläinen ja tulee Betlehemistä, Daavidin kaupungista. Näin ihmiset alkoivat kiistellä hänestä. Muutamat halusivat ottaa hänet kiinni, mutta kukaan ei kuitenkaan käynyt hänen käsiksi. Jeesusta pidättämään lähetetyt miehet palasivat ylipappien ja fariseusten luo ja nämä kysyivät, miksi ette tuoneet häntä? Miehet vastasivat, yksikään ihminen ei ikinä ole puhunut sillä tavoin kuin hän. Silloin fariseukset sanoivat, oletteko tekin antaneet eksyttää itsenne? Onko kukaan hallitusmies uskonut häneen tai yksikään fariseus? Tuo rahvas ei tiedä laista mitään, kirottuja kaikki. Silloin Nikodemus, joka itse oli fariseus ja oli aiemmin käynyt tapaamassa Jeesusta, sanoi, eihän meidän lakimme mukaan ketään voi tuomita ennen kuin on kuultu häntä ja otettu selville, mitä hän on tehnyt. Mutta toiset sanoivat hänelle, taidat olla itsekin Galileasta, tutki kirjoituksia, niin opit, ettei Galileasta tule profeettaa. Nainen rynnistää apteekista ulos. Hänellä on pussissa kädessään lääkkeet. Hänen pitää päästä kiireesti kotiin miehensä luo. Mies on sairaana ja hän tarvitsee niitä lääkkeitä. Nainen tulee autonsa luo, tarttuu ovenkahvaan ja siinä samassa hetkessä hän tajuaa, että hänen autonsa avaimet ovat sisällä autossa ja auto on lukossa. Epätoivo täyttää sydämen ja hän kiertää autoa ja kokeilee kaikki auton ovet, kaikki lukossa. Hän tajuaa, että siinä jossakin auton vieressä, siinä on semmoinen metallinen esine, hän ottaa sen ja hän tajuaa, että ei tämä häntä niin kuin mitenkään voi auttaa. Ja niinpä hän rukoilee. Hän tajuaa, että nyt hän tarvitsee apua ja hän sanoo, että Herra, lähetä joku auttamaan, mun täytyy nopeasti päästä kotiin näiden lääkkeiden kanssa. Menee muutama minuutti, paikalle ajaa moottoripyörä. Sen kuljettajalla on nahkatakki, jossa on pääkallo, musta kypärä, pitkä parta. Ja moottoripyörä pysäyttää siihen ja tuo mies nousee moottoripyörän selästä ja kysyy, että voisinko jotenkin auttaa. Nainen sanoo, että joo, mun pitäisi päästä tähän autoon, että niin kuin mun pitää päästä kotiin, että mulla on nämä lääkkeet. Että voitko sä mitenkään auttaa? Ja mies katsoo ympärilleen, ottaa sen raudan sieltä maasta ja sanoo, että joo, kyllä mä voin auttaa. Ja sitten hän tekee pikkusen hommia ja auton ovi aukeaa. Ja nainen helpottuneena kapsahtaa sen miehen kaulaan ja sanoo, että voi Herra, kiitos, että sä lähetit tämän hyvän miehen auttamaan minua. Ja mies vähän vaivautuneena irrottautuu naisesta ja sanoo, että hyvä rouva, että en mä ole mikään hyvä mies. Mä olen eilen päässyt vankilasta. Mä olen juuri kärsinyt tuomion autovarkaudesta. Nainen kapsahtaa miehen kaulaan uudelleen ja sanoo, voi Herra, kiitos, että sä lähetit meille tähän ammattilaisen. Siinä on esimerkki uskosta ja epäuskosta. Usko näkee asioita, joita epäusko ei näe. Niin oli jo silloin,
kun Jeesus vaelsi täällä maan päällä. En tiedä, oletko sä ollut niissä tilanteissa, jossa ihmiset ovat alkaneet väitellä siitä, että kuka Jeesus on. Kuinka moni muuten on ollut sellaisessa tilanteessa, nostakaa käsi ylös, että ihmiset on ryhtyneet pohtimaan sitä, että kuka Jeesus on, ja sitten on käyty keskustelua, että no onko vai eikö ja mitä se on. Okei, aika monella meistä on kokemusta siitä. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen kuvio, että Jeesus on aina herättänyt tällaisen keskustelun. Ja nyt kun tämä on taas tämä meidän teksti semmoinen, että niin kuin nämä evankeliumitekstit usein on, niin ne niin kuin leikataan jostakin, niin kuin mä olen joskus sanonut ennenkin täällä, että tämä on niin kuin tiettäkö ottaisi niin kuin elokuvasta semmoisen pätkän ja sitten niin kuin kaikki katsoo sen pienen pätkän ja tekee sitten lopulta niin kuin päätelmän, että mitähän tässä tapahtuu. Nyt on hyvä tuoda tähän tämä konteksti, missä tilanteessa tämä on. Ollaan nimittäin Jerusalemissa lehtimajan juhlilla ja juhlat ovat saaneet sangen dramaattisen käänteen. Jeesus on nimittäin pariin otteeseen puhunut niillä juhlilla. Lehtimäen juhlahan oli tärkeä juhla juutalaisille. Silloin muisteltiin sitä, että miten Jumala oli johdattanut heidät erämaassa, miten he olivat asuneet lehtimajoissa, ja sitten se oli toisaalta sadonkorjuujuhla. Se oli myöskin juhla, jossa vedellä oli iso merkitys, koska silloin rukoiltiin myöskin sitä, että Jumala antaisi oikean määrän vettä tulevina aikoina taas sitä seuraavaa satoa varten, ja kiitettiin siitä, mitä oltiin saatu. Ja näihin juhliin kuului semmoinen asia, että ne kesti ensinnäkin aika pitkään ne juhlat, ja sitten siis useampia päiviä, taisi olla peräti viikko, ja sitten joka päivä tapahtui sellainen asia, että niin kuin ylimmäinen pappi kävi hakemassa Siiloan altaalta semmoisen tietyn määrän vettä, noin litran verran suurin piirtein se taisi olla, sellaisessa kultaisessa astiassa, ja se kaadettiin sitten sinne alttarille siellä Jerusalemin temppelissä. Ja samaan aikaan ihmiset lauloi Vanhan testamentin tekstiä Jesajan kirjasta, että te saatte ilolla ammentaa vettä pelastuksen lähteestä. Ja juhlan viimeisenä päivänä oli ihan niin kuin semmoinen erityinen juttu. Nimittäin, kun haettiin se vesi, niin sitten muisteltiin myöskin sitä, että miten Jerikon muurit murtuivat. Ja kun kansa oli kiertänyt silloin, muistatte, se sotajoukko kiersi 7 kertaa Jerikon muurit ja sitten ne romahti. Eli päästiin uudelle alueelle siinä, kun oltiin kulkemassa kohti luvattua maata. Ja sen tähden 7 kertaa siinä lehtimajan juhlan viimeisenä päivänä ollaan kiertämässä myöskin alttaria ja laulamassa tätä samaa laulua. Te saatte ilolla ammentaa pelastuksen, vettä pelastuksen lähteestä. Ja tähän tilanteeseen Jeesus nousee juhlaväen keskellä ja huutaa suurella äänellä. Jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minuun, hänen sisimmästään kumpuavat elävän veden virrat, niin kuin kirjoituksissa sanotaan. Pikkusen meni juhlat sekaisin. Joku nousee ja viittaa itseensä, jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni. Ja siitä sitten syntyy tämä tilanne, minkä me kuulimme. Yhdet oli sitä mieltä, että tässä on Messias. Toiset on sitä mieltä, että ei, hän on profeetta. Toiset on sitä mieltä, että tämä puhuu ihan hölyn pölyä, ei tähän kannata miehen uskoa, ja käydään se väittely. Ja myöskin sitten ylipapit ja fariseukset olivat pyytäneet tai lähettäneet vartioita, että he ottaa Jeesuksen kiinni, ja nyt nämä tulee tyhjin käsin, koska he ovat niin vaikuttuneita siitä, mitä Jeesus on sanonut. Ja he sanoo totuuden. He oppimattomat vartijat sanoo totuuden. Yksikään ihminen ei ole ikinä puhunut niin kuin hän. Ja tässä on mielenkiintoinen jännite. On se tavallinen kansa, jota fariseukset ja kirjanoppineet ei pidä minään. Heillä ei ollut siis minkäänlaisia käytännössä niin kuin ikään kuin oikeuksia. He eivät voineet todistaa tai heitä ei muuten pidetty luotettavina. He eivät saaneet niin kuin ottaa esimerkiksi adoptiolapsia. Ei mitään tämmöistä. Siis ne oikeudet oli niin kuin viety ja niin kuin ajatus siitä, että he eivät ymmärrä mitään. He eivät tunne lakia, he eivät siis ymmärrä yhtään mitään.
Ja sitten se kansanjoukko näkee, mitä Jeesus tekee, kuulee, mitä Jeesus sanoo. Ja heidän sisimmässä alkaa vahvistua se, että hetkinen, onko tässä Messias? Voiko olla näin? No sitten on fariseukset, jotka niin kuin pyrkii kaiken aikaa kieltämään ja sanomaan, että näin ei voi olla. Ja nyt tämä on mielenkiintoinen tilanne sen tähden, että tämä paljastaa yhden piirteen meistä ihmisistä, tämä fariseusten käytös. Ja valitettavasti me emme ole niin kuin vapaat siitä. Ja tähän, no Kristina mut on ihan, tekisi mieli sanoa peto valitsemaan musiikkia ja lauluja. Tähän nimenomaan liittyy tämä Tahtosi tiellä, jonka sä loistavasti valitsit, vaikka et pätkääkään tiennyt mun saarnasta. Nimittäin se meidän ongelmamme on se, sama mikä fariseuksilla, että meidän ajatusten mukaan, niin kuin ihmisen ajatuksen mukaan, Jumalan pitäisi toimia niin kuin me ajattelemme, niin kuin me ymmärrämme, niin kuin me voimme hyväksyä, niin kuin meistä hyvältä tuntuu. Näinhän fariseukset ajatteli. Jeesus ei sopinut siihen kuvaan, minkä he olivat omaksuneet, että minkälainen se Messiaan piti olla. Kyllä, he osasivat kirjoitukset ja he sanoivat, että niin kuin piti tulla sieltä Betlehemistä ja Galileasta ja niin edelleen, mutta ei käy tämä mies, ei käy, tai nimenomaan, että hän tulee Galileasta, niin se ei sovi kuvaan. Hän ei täytä niin kuin sitä, mitä he olivat ajatelleet. Ja tämä on ihan vastaava tilanne. Onko teistä kukaan kokenut sellaista tilannetta, joka mulle aina silloin tällöin sattuu, että mä olen eri mieltä mun autoni navigaattorin kanssa. Navigaattori sanoo, että mikäli mahdollista TU-käännös, mikäli mahdollista TU-käännös. Onko kukaan kokenut niin kuin tämmöistä tilannetta, että joo, no hienoa, mä en ole ainut. Eli toisin sanoen, huomaatteko mitä siinä tapahtuu? Siis minä olen varma siitä, että minä menen tiettyyn paikkaan. Ja sitten navigaattori on sitä mieltä, että tämä on niin kuin ihan väärä suunta. Ja sitten se alkaa neuvoa. Ja mä kuulkaa, joskus keskustelen navigaattorin kanssa pitkäänkin, että kuule, minä tiedän, mihin minä olen menossa, että älä yritä. Mutta tämä on nyt ihan vastaava. Me ihmiset ollaan ikään kuin ne navigaattorit, jotka on päätetty, että se reitti on tuo. Ja sitten Jumala on se, joka tietää, että ei, vaan tämä. Ja nyt kun me yritetään supistaa Jumala jotenkin siihen meidän muottiimme ja ymmärrykseemme, niin tapahtuu juuri se, että me emme niin kuin ymmärrä. Ja sitten on juuri se, mitä toi Perttilä Make tässä äskeisessä laulussa, kuljetat outoja teitä. Ja me ihmetellään, että miksi käy näin? Mikä tämä on? Onko mitään Jumalaa olemassa, kun tapahtuu tällaisia asioita? Ja kuitenkin Jumala sanoo, että hän on. Hän on täysin riippumatta olosuhteista. Täysin riippumatta meidän tunteistamme. Hän on, koska hän sanoo näin. Jumala ei ole meille tilivelvollinen. Koska jos hän olisi, niin eihän hän olisi Jumala. Ja nyt on kysymys niin kuin siitä, että jos me yritetään määritellä epäuskoa jotenkin, niin mä ajattelin, että epäusko on sitä, että Jumala ei saa olla Jumala. Hän ei saa olla se, jonka hän ilmoittaa olevansa. Ja sitten toisaalta ihminen haluaa olla jotakin muuta kuin ihminen. Sitä on myöskin epäusko. Me emme löydä oikeaa paikkaamme. Me ajattelemme, että me hallitsemme tämän elämän. Ihana sana, elämänhallinta. Kuinka moni meistä hallitsee elämäänsä? Höpö, höpö. Mutta näin me kuvitellaan. Me ajattelemme olevamme jotakin muuta kuin luotuja. Ja me ajattelemme, että me pärjäämme ilman sitä suhdetta luojaamme. Emme me voi asettaa Jumalalle ehtoja. Mutta se suuri asia on se, että Jumala näyttää meille rakkautensa. Jumala näyttää sen, mitä hän meistä ajattelee. Hän näyttää sen sanassaan.
Ja hän on jotakin muuta kuin vain suuri opettaja tai että hän on joku esikuva. No kyllä hän on kaikkea tätäkin, mutta hän on enemmän. Ja mitä hän on? Hän on sitä, mitä Paavali niille kolossalaisille kirjoitti. Jumala on tehnyt teidän kanssanne sovinnon, kun Kristus omassa ruumiissaan kärsi kuoleman asettaakseen teidät pyhinä, nuhteettomina ja moitteettomina Jumalan eteen. No nyt kun on päästy tähän jumppaan, ja siellä kotikatsomoissakin voi muuten tehdä ihan tätä samaa jumppaa, niin nostakaas käsi, joka kuinka moni teistä kokee olevansa pyhä. Okei. No sitten kuinka moni kokee olevansa nuhteeton? Tämä on hirveän huono käsinostoäänestys. No entä sitten moitteeton? Te olette väärässä kaikki. Te olette kaikki väärässä, koska Paavalihan nyt sanoo tässä juuri näin. Ja mikä on nyt tämä jutun juoni tässä? Tämä jutun juoni on se, että kun tässä Paavali kirjoittaa siitä, että kun Kristus on kärsinyt meidän puolestamme, niin tapahtuu jotain ihmeellistä sen ristintyön takia. Tapahtuu jotain niin ihmeellistä, että kun tässä sanotaan, että hän kärsi kuoleman asettaakseen teidät, niin kun katsoo alkukieltä, niin siis kreikan kieltä tässä kohdassa, niin se asettaa sana, se voisi olla myöskin esitelläkseen teidät. Ja efesolaiskirjeessä, te jotka olette kuulleet minua niin kuin ennenkin, niin palautan taas mieleen, ja jotka ette ole kuulleet ennen tätä, niin kerron sen uudelleen. Efesolaiskirjeessä Jeesus puhuu ihan tästä samasta asiasta. Tuolla meidän leirikartanon oven yläpuolella on tämä sana, te ette ole vieraita. Efesolaiskirjeen toisesta luvusta se on, mutta sitä ennen hän sanoo, Paavali kirjoittaa näin, että hän kirjoittaa sekä pakanoille että juutalaisille, Jeesus on avannut meille molemmille pääsyn isän luo yhden ja saman hengen johdattamina. Ja nyt mä taas jankutan yhtä kreikan sanaa, prosakokeus. Eli kun tässä sanotaan, että hän on avannut meille pääsyn isän luo, silloin oli se tapa, että keisarin luo oli yksi henkilö, joka ratkaisi, kuka sinne pääsi. Ja hänen tehtävänimikkeensä oli juuri tämä prosakokeus. Eli hän oli se, joka ratkaisi, että kuka pääsee. Ja nyt tämä kuva, jonka Paavali piirtää efesolaisille, niin se on tismalleen sama, minkä hän piirtää kolossalaisille, kun hän puhuu siitä nuhteettomuudesta, kun hän puhuu siitä moitteettomuudesta, pyhyydestä. Eli, ja mä niin rakastan tätä mielikuvaa, jonka mä joskus löysin, kun mä valmistelin tätä. Ajattele itseäsi. Ajattele sitä, että Jeesus laittaa käden sun olkapäälle. Ja sitten hän vie sut isän eteen. Ja hän sanoo sun nimesi. Ja nyt hän käyttää näitä Paavalin kolossalaiskirjeen sanoja. Ja hän sanoo näin, että isä. Sitten hän sanoo sun nimesi. Mä otan nyt itseni esimerkiksi. Tämän ressun puolesta mä olen kärsinyt kuoleman. Ja hän on nyt sun edessäs tässä, pyhä, nuhteeton ja moitteeton. Isä, niinhän sinä hänet näet, koska mä olen ristillä kuollut hänen puolestaan. Ja isä vastaa, että niin minä näen. Aina silloin, kun tulee sellainen olo, että sä et kelpaa ja riitä, niin palauta tämä mieleesi. Nimittäin kenellä oli paremmat perusteet sanoa ja kirjoittaa tämä kuin Paavalilla? Mies, joka oli väkivaltainen, raaka, kun hän vainosi kristittyjä. Ja hän luuli olevansa oikeassa. Ja sitten tulee Jeesus, joka kohtaa hänet henkilökohtaisesti. Ja sanoo, että Saul, Saul, miksi vainoat minua?
Ja siinä muuttuu Saul Paavaliksi, Jeesuksen apostoliksi, joka tajuaa, että kaikki se, mikä on mennyt, kaikki se, mikä on siellä takana, kaikki se on pois pyyhitty. Ja että se armo on ylenpalttinen. Ja se peittää kaiken. Ja se on mittaamaton. Sitä ei voi mitata. Se ylittää kaiken. Mä en ole ihan varma, että onko käynyt niin, että Simojoen Pekka on kohdannut, kuulkaa, Paavali. Mutta mä pikkasen epäilen sen tähden, että hän on tehnyt yhden laulun, jonka mä oon pyytänyt Kristinaa meille laulaa. Me lauletaan se jossain vaiheessa myöhemmin ehtoollisen aikana, mutta ajattele, että tämä on sitä, mitä Paavali on kokenut. Mutta ystävä, tämä on myös sitä, mitä sinä saat kokea. Tämä Jeesus kutsuu sinua uskomaan itseensä, katsomaan häneen. Meidän vanhan testamentin teksti kertoi, miten myrkkykäärmeet pisti israelaisia erämaassa. Ja he pyysivät apua Moosekselta. Ja mitä Mooses teki? Hän teki sen pronssikäärmeen ja nosti sen kepin nokkaan. Ja kaikki he, jotka katsoivat, parantuivat. Tämä Jeesus tahtoo koskettaa sinua. Tahtoo tänään puhua sinulle ehtoollispöydässä. Tahtoo puhua sinulle sanassaan. Ja mitä hän haluaa sanoa sinulle? Sinä olet minulle rakas. Sinun tähtesi. Minä olen kuollut ristillä
jotta sinulla olisi rauha Jumalan kanssa ja rauha sisimmässäsi. Ja meidän vastauksemme tähän sovintoon on se, että me tartumme siihen käteen. Me tartumme siihen tarjoukseen.